Terve. Pitkästä aikaa taas täällä, mutta kuitenkin. Ja nyt vegaanisten kokkausten pariin. Nyt tulee tämmöistä pähkinävoin tekemistä ihan itse. Katsotaan kuinka se sujuu ja lisäksi mä teen vielä tämmöistä siemennäkkileipää. Katsotaanpa, tuleeko hyvää. Ja kun tehdään pähkinävuuta, niin tarvitaan pähkinöitä. Niin tuommoiset noin 300 grammaa näitä pähkinöitä ja kuurineen meinaan tehdä. Sitten pähkinävoita näistä. Ja ensiksi ne pähkinät täytyy paahtaa. Eli tuommoinen määrä on sitä, mitä pellille menee tämmöisen yhteen kerroksen laittaa siinä. Ja sitten uuniin tuommoinen 150 astetta. Katsotaan kauanko se kestää sitten ennen kuin ne on kunnolla paahtuneet. 15 minuuttia 150 asteessa. Niin nämä paahtuu ihan hyvin. Ja kun on tähän jäähtynyt, niin laitetaan tänne blenderiin. Ja tällainen oli tämä tulos tämmöisen lyhyen sekoittelun jälkeen siinä. Pitää vähän sössiä sitä ja laittaa uudestaan ja katsotaan, alkaako sitä tulla pähkinävoin näköistä. Noin 4 minuutin sekoittelun jälkeen se alkaa näyttämään jo tämmöiseltä pähkinävoilta. No niin, nyt se on jo aika sileän näköistä, niin se voisi varmaan yrittää kaataa tuonne purkkiin. Katsotaan tuleeko se, onko se kuinka paksu. Hyvinhän se meni. Eli sekoittelin vielä tuollaisella isolla teholla sitä vielä 10 minuuttia lisäksi, niin se meni tämmöksi hyvin sileäksi. Ihan niin kuin tämmöisen pähkinävoin kuuluukin. Ja tuli melkein purkillinen pähkinävoita. Oikein hyvä sellaisena. Ei tarvinnut lisätä suolaa, eikä sokeria, eikä mitään muutakaan. On notkea. Nyt kun tuli tehty oikein maukasta ja hyvää pähkinänvuota, niin tehdäänpä sitten vielä tämmönen siemennäkkäri. Eli tämmönen chia-siemennäkkileipä. Tehdään se seuraan tässä. No, ohje on tällainen, että sekoita keskenään 3 ruokalaista öljyä, 4 desilitraa kiehuvaa vettä ja pussin sisältä. Anna levätä 10 minuuttia. Sitten on vähän jotakin selostusta, mutta katsotaan se sitten tuossa erikseen. Ja se seushan näyttää tämmöiseltä. Siellä on kaiken näköistä. Kaiken näköistä siementä. Katsotaan tuleeko niistä näkkäri. Ja vettä päälle. Kaikki sekaisin. No, ja tällaisella haarukalla sitten sekoitellaan. Tän tuosta 10-1 sakara pois. Tai piikki. Sekoitellaan ja annetaan olla sitten se 10 minuuttia. Ja uuni 150 astetta ja kiertoilma päälle, niin saadaan se mennä. Ja paistoaika on noin 50 minuuttia. 45-55. Ja se taikina jaettiin nyt 2 pellille. Ja levitellään sitten tähän. Se vaikka näin. No ei huvitte saada niin sormia laittaa näin. Tähän on tämmöistä tarttua liisterin päästä. Ehkä näin. Tuli melkein 4-kantti sitten. Pannaanpa nämä uuniin sitten. Hyvältähän tämä näyttää. Tämmöistä ihan ruskean sävystä. Helppo tehdä tämmöistä valmista siemenaineksista. Voisikaa näitä koota itsekin. No siinä tuli tämmöinen siemennäkkärikin tehtyä. Tuli mieleen, että olisi voinut tehdä vaikka käyttää vaikka tuommoisia piparkakkumuottajia, niin tulisi valmiita tämmöisiä palasia sitten. Nyt pitää rikkoa tuommoisia, niistä tulee semmoisia kivuja kuvioita, vaan tämmöisiä rososia sirpaleita melkein. Näitähän tuli aika paljon ja näyttää kyllä hyvältä. Ja tämäkin mahtaa olla tosi hyvää. Ja kiitos kun katselit. Jos tykkäsit tästä videosta, niin paina sitä peukkua ja
jos olet uusi katsoja, niin tilaappa tämä. Tilaappa tämä minun pikkukanava siinä. Vielä tänne tilaajia sopii. Ei ole vielä 1000 tilaajaa.